No niin, tervepä terve ja sehän olisi maanantai taasen ja niin kuin otsikosta näkyy, niin 100 € meni, että pölinä kävi taas. No, ehkä se isoimman jutun veipi tämän, että ei näytetä kaikkia, mutta täällä on tämmönen Traficomin rekiskatastus lappu, niin auton kemiin katsastaa ja sehän meni vahingossa läpi. Hei vitsi. Oli kyllä vähän niinku os halolla lyöty päähän, kun se meni läpi. Mutta joo, ei sitä sen enempää. Nyt saa vuoden körryyden. Tiedä vaikka laita myyppi. Joo, aloitetaan tämmösillä. Mä oon nämä hakenut jo aikaisemmin lauantaina löyty, kävin lähikaupassa, niin löyty tämmöset. Ja jotkut, jotka seuraa Instagramia, niin jo tietääkin. Mutta tämmösiä. Kuka muistaa? Mentos. Täällä on tää on niinku fruitymiksiä ja apple soda kick. Elikkä täällä on jotakin palikoita seassa, niin pitää sekoitella. 2 € kappaletta suht arvokkaita tuotteita, mutta Amerikan soda tuotteita on. Nuo menee testiin ja sitten itse kauppakassiin. Kauppakassiin meni 14 €. Ja ne kävi auton hakkeen bensiiniä. Siinäpä ne menikö se 100 €. Mutta joo, lisää testituotteita. Primea oli tullut Prismaan, niin elikkä vesimeloni mansikka. Voi olla mielenkiintoinen. Sitten. Uusi Valion tämmönen tippisysteemi. Tässä on Holiday-versio, elikkä tää on paprika jalapeno sipuli. Voipi olla mielenkiintoinen tuote. Täytyypi se jossakin vaiheessa testata. Sittenpä on aika perustuotteita. Ohut herkku, ruispalaa. Sitten on taas sinihomejuusta muhua. Näytän nyt tuntuu, että mitä menee. Täällä olisi vielä nämäkin on perjantaina. Viime perjantaina kävi ostan. Nyt mulla on täällä näin. Auraa ja savuteko. Mutta niistä tulee sitten video, kunhan minä kerkiän tekemään. Tuota. Joo. Sitten maitolitkua. Sitten appelsiini täysmehua, yksi purkki. Sitten ostin tuossa, mä ajattelin, että tänään illalla pelailisi jotakin, niin ostin tämmösen Rainbow Exe. Elikkä tää on sille Osheelle iso tonne urheilujuoma, niin tää on sille vastine Rainbowlta. Ja nythän niinku Rainbow tuotteet nyt poistuu markkinoilta, niin saa nähdä mitä sinne löytyykö Kuupin tuotteesta sitten vastaava. Niillähän ne aika korvata ne. Sitten unohtamatta tätä levitepuolta, niin kylmä savua nyt pitkästä aikaa. Joo, mulla onkin nyt tässä mitään. Toimintaa on se nyt vähän sotkee tässä nyt, kun on taas yhdet hautajaiset, niin vähän sotkee näitä videoaikatauluja, niin saa nähdä millonka kerkiä tekemään. Tässä on näitä asioita pitää hoitaa nyt taas niin paljon, että kun nyt on jo laala ensi lauantaina on jo hautaja sitten, että aika pikaisen tahtiin menee tämä systeemi. Mutta joo, ei sitä sen ennenkään, minä en jaksa niistä nyt höristä sen kummemmin. Joo, tämmönen
toimintavideo on tällä kertaa ja keskiviikolle olisi tarkoitus jotakin yrittää videota tehdä, että joku noista tuotteista tulee testiin keskiviikolle johonkin aikaan. Mutta joo, minä alan tässä niin syömään, kello on 2:30 kohta, minä olen enää vielä kerennyt syömään yhtään mitään. Vähän on nälkä. Mutta joo, ei muuta kuin seuraava video, kiitos kun katsoit ja se on moro.